Moikka, mä oon Toni. Mä oon Aleksi. Ja tää on Korttien koti. Uusi jakso. Tällä kertaa futis-teemalla ja meillä on tänään avauksessa Topsin Tops Match Attacks Starter Pack ja Euro 2024 eli ensi kesän EM-kisojen korttisarja. Tässä Starter Packissa on 2 korttipussia, sitten tulee 3 Limited Edition korttia ja mukana on myös kansi keräilyä varten, mikä on jees. Ja sitten on pari muuta oheistuotetta, mitkä voidaan esitellä kans tuossa avauksen jälkeen. Sarjaan kuuluu muun muassa tietysti Ronaldon kortteja. Sitä odotetaan isosti. Mitäs muuta me Aleksi odotetaan? On semmoisia kuin kolikkokortteja, missä on kortti. Ja sit siinä on laitettu semmonen 4-muotoinen reikä ja siinä on kolikko. Ja niitä odotellaan ja tietenkin nimmarikortteja. Jep. Eli sarjaan kuuluu kaikenlaista mielenkiintoista, vähän harvinaisempaakin korttia, joten jäädään jännää minkälaisia kortteja tästä tulee. Sarjassa on muun muassa sitten tinarasioita ja muuta, joita me myöhemmin tässä keväällä sitten availlaan. Mutta tänään Starter Packilla lähdetään. Jes, eiköhän mennä. Noniin, meillä alkaa olla kamat valmiina, eiköhän me laiteta paketti avaukseen. Kyllä. Yes, let's go. Eli ensimmäisenä sieltä paljastuu tietenkin Kansio. kansio. Hyvä, laitetaan sekin näkyville. Siinä on tosiaan, siihen voi laittaa sitten tosta kansilehtiön, jossa on mukana toi checklisti, eli voi katsoa, että ketä kaikkia pelaajia missäkin sarjassa ja missäkin joukkueessa on saatavilla. Hyvä, hieno. Sitten on tämmönen peliohje. Peliohje, joka on sisältä tämän näköinen. Siellä on kaikki korttityypit esitelty. Ketä kuuluu New Golden Glory Packs, Premium Pro. Siinä on muuten kaikki noi pussit ja peruspussit ja sitten noi tinarasiat. Löytyy erilaista ekopakkausta ja muuta. Yes, tämmönen löytyy, sieltä voi katsoa. Sitten tämmönen Pelialusta vissi, eikö se? Eli siitä kanssa kavereitten kanssa matsia toisiaan vastaan. Ohjeet löytyy tästä paketista, joten kannattaa tsekkaa sieltä, jos ei tiedä. Sitten tämmönen toinen checklisti. Tää on varmaan alkupää. Kyllä, just näin peruskorttien checklisti. Hyvä, sinne. Sitten on 3 pari pussia ja siinä se on. Alright, eli peruspussit ja sitten limited editionit. Lähdetäänkö peruspusseista liikkeelle? Kyllä, aina Yes. lähdetään. Alright. Ei muuta kuin Tops Match Attacks. Euro 24 ja ensimmäiset kortit näkyviin siihen. Sehän on Tanskan Andreas Skov Olsen. Ja heti lähdetään erikoiskortilla. Se on Skotlannin John McKean ja Hero-kortti. Sitten meillä on Patrick Schick ja sarja on Golden Goal Scorer eli maalintekijä. Seuraava erikoiskortti on Thomas Suslov, Slovakia, ja mikä se kortti on vielä? Se on Graduated Gem, eli ilmeisesti tämmöisestä nuoresta pelaajasta on kyse, koska seuraavana on Nathan Patterson Skotlannista ja sama. Ja siinä parallel-kortti muuten, huomatko? Joo. Loistavaa. Ja Ronaldo. Oi, sieltä tulee Black Edge Edition. Cristiano Ronaldo. Tommonen musta hieno kortti. Ja sitten on vissiin peruskorttia Leonard Trossard, Belgia ja Ozan Kabak, Turkki. Aika kova eka pakka, herra jesta. Tosi hieno. Erikoiskortit on ainakin ihan makeen näköisiä. Mielenkiintoinen toi väritys. Nyt on kyllä Väritys niin tossa. syy fiilis, että pitäisi tulla ehkä lisää Ronaldoa. Katsotaan, mitä tapahtuu seuraavaksi. Toinen pakka auki. Lähdetään Sloveniaan. Onko toi vai onko toi Serbia itse asiassa? Strahinja Erakovic. Sitten meillä on Jules Kunde, Ranska. Ja Hero-kortti on Razvan Marin, Romania. Ja Captain-kortti Luka Modric, tietysti Kroatia. Oi, ja siinä, onko tää Elite-sarjaa? Katsotaas vielä. Tää on vähän samanlainen kuin Topsin Match Attacksin Pro Elitet.
Mutta tässä ei nyt lue, että mikä varsinaisesti tämän sarjan nimi on, voidaan tsekkaa tuolta, mutta se on Dani Olmo ja Espanja. Hieno kortti. Sitten meillä on taas Parallel-kortti tosta Graduated Gemistä, ja sehän on Nico Williams, Espanja. Ja sieltä Kroatian Josip Stanisic, peruskortti. Okei, ihan jees. Ihan jees. Tästähän se hyvin lähtee käyntiin tää meidän keräily tämän sarjan osalta. Ja sit vielä jännittävät limited editionit. Katsotaan mitä sieltä tulee. Ensin tulee vielä nämä injury card. Eli tähän peliin sopivat agent card plus 5 miljoonaa pistettä siitä, tai rahaa. Varri tietysti. Ja sieltä ensimmäinen limited edition, ja se on Jude Bellingham ja Wonder Kid. Eli vähän tällaisia tulevaisuuden lupauksia. Sitten meillä on referee card. Sä voisit näyttää vielä, Aleksi, pikkasen tonne kameraan sitä. Noin. Tuon näköinen oli referee card. Siitä sitten kääntyy, ja sehän on Cristiano Ronaldo limited edition ja Euro Elite. Yes, tää tulee olemaan varmaan tämän kesän tai kevään ja kesän keräilijöiden suosikkeja. Ja sieltä vielä Power Limited Edition, jossa mukana kisojen suurimpia tähtiä, kuten esimerkiksi Kevin De Bruyne, Cristiano Ronaldo, Harry Kane ja Rodrikin siinä etuosa-alalla. Okei, oliks meillä vielä yksi? Sitten on toi tosiaan appi löytyy myöskin, missä voi pelata. Ja sitä varten sitten siellä tehtäviin hankintoihin kortti. Se kannattaa ladata. Jeps, ehdottomasti suositellaan. Okei, starterpack oli siinä. 2 Cristiano Ronaldoa heti kärkeen. Kova juttu. Jude Bellingham myöskin kova juttu. Mitäs muuta? No, mitä olit mieltä korttien niin kuin ulkomuodosta? ihan hyvä. Pari parallelia tuli ja silleen ihan uusia sarjoja viime euroista. Totta muuten, kyllä. Ja itse asiassa eri korttivalmistajakin, koska Panini oli viimeksi, niin nyt mentiin Topsille. Topsi oli parempi. Hyvä. Ei muuta kuin se on tässä tämä jakso. Pistetään muutaman päivän päästä ehkä uutta sitten niistä Tinarasioista. Niin tästä samasta sarjasta niin nähdään vähän lisää peruskortteja, mitä sieltä tulee. Alright. Kiitos. Moikka.